Moi. Mun ensimmäinen viesti teille on se, että ei unohdeta Ukrainaa. Venäjä jatkaa joka päivä siviilien tappamista ja muita sotarikoksia Ukrainassa. Kuitenkin esimerkiksi viime keskiviikkona Helsingin Sanomien vieraskynäpalstalla Tapio Kanninen, en tunne miestä, varmasti hyvä mies, joka on entinen YK:n poliittisen osaston suunnittelupäällikkö, kirjoitti kirjoituksen otsikolla Ukrainan sotaan pitäisi hakea uutterammin neuvotteluratkaisua. Ja tässä kirjoituksessa hän arvostelee Yhdysvaltain Ukrainan politiikkaa ja sanoo muun muassa seuraavaa. Sitaatti. Venäjä on nähnyt Naton jalansijan laajenemisen Ukrainassa eksistentiaalisena uhkana. Sitaatti kiinni. Ja edelleen. Eräisiin asiantuntijoihin viitaten. NATO voisi yhdessä Ukrainan kanssa ehdottaa Venäjälle luottamusta lisääviä toimia. Tähän ehdotukseen voidaan palata, kun päästään vakaviin tulitauko- ja rauhanneuvotteluihin. Sitaatti kiinni. Mä sanon, että tämä herra Kanninen on Venäjän valheellisen propagandan uhri. Ensinnäkin, että Venäjä kokisi Ukrainan NATO jäsenyyden, joka ei ole millään tavoin ajankohtainen, eikä ollut silloinkaan tietystikään, kun Venäjä helmikuussa hyökkäsi, että se kokisi sen eksistentiaalisena uhkana ja että tästä Venäjän hyökkäyksessä olisi kyse. No ei ole. Eiköhän Putinin puheissa ole tullut ihan riittävän selväksi, että viime kädessä on kyse siitä, että Venäjän nykyinen diktaattori Vladimir Putin ei hyväksy itsenäistä Ukrainan valtiota ja itsenäistä Ukrainan kansakuntaa. Tästä on kyse, eikä mistään Venäjän kokemasta uhasta, kun Ukrainalla siinsi ehkä vuosikymmenen päässä potentiaalinen NATO-jäsenyys. Ja sitten kun hän sanoo, että NATOn pitäisi tarjota Venäjälle luottamusta lisääviä toimia ratkaisuksi Ukrainan kriisiin, niin mitä ne luottamusta lisäävät toimet olisi? Mitä epäluottamusta Venäjä muka tänä päivänä kokee sitä kohtaa, mitä NATO meinaa tehdä sille? Meinaako NATO taas hyökätä Venäjälle? Mitä luottamusta lisääviä toimia? Ei sitä, että Ukrainan pitäisi ilmoittaa vapaaehtoisesti, että joo, ei me haluta enää olla itsenäinen valtio. Joo, ei me haluta olla enää itsenäinen kansakunta. Me halutaan vaan käpertyä äiti Venäjän syliin ja tehdä kaiken niin kuin Venäjä haluaa, eikä me välitetä meidän itsenäisyydestä. Musta tämä on ihan huuhaata tämä kirjoitus. Sanon taas kerran. Venäjän pitää hävitä tämä sota, koska ellei se häviä, niin se kokemus Venäjälle on se, että sotilaallisen voiman käytöllä ja kansainvälisiä sopimuksia kaikin tavoin rikkomalla voidaan edistää omia poliittisia tavoitteita. Ja tämähän olisi mielettömän vaarallista koko Euroopalle. Eilen torstaina eduskunta sai päätökseen sen rajavartiolain muutoksen, joka mahdollistaa, kuten olen aikaisemmin pari viikkoa sitten BenTV:ssä sanonut, vaikkapa koko itärajan sulkemisen turvapaikan haulta, eli turvapaikan haun keskittämisen vain yhteen rajaylityspaikkaan, joka voi äärimmäisessä tilanteessa sijaita vaikka Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Tällaiseen sulkemiseen ja keskittämiseen voidaan mennä vain äärimmäisessä tilanteessa, eli tilanteessa, jossa valtioneuvosto katsoo, että se on välttämätöntä Suomea koskevan vakavan uhan torjumiseksi, joka uhka kohdistuisi sisäiseen järjestykseen tai kansalliseen turvallisuuteen. Tästä huolimatta vihervasemmisto eli vasemmistoliitto, vihreät ja myös RKP halusi lähettää lain vielä uudemman kerran perustuslakivaliokunnan arvioitavaksi. Eli arvioitavaksi, onko tällainen laki ristiriidassa Suomea sitovien kansainvälisten sopimusten ja Suomen oman perustuslain kanssa. Ja tietysti heillä oli tukenaan muutamien valtiosääntöasiantuntijoiden näkemys. No tässä tapauksessa nämä asiantuntijat ja nämä puolueet ovat väärässä. Nimittäin yksi. Asia oli jo käsitelty perustuslakivaliokunnassa. Ja vaikka hallintovaliokunta vähän modifioi tätä pykälää, se muutos mahtui niihin oikeudellisiin raameihin, jotka perustuslakivaliokunta lausunnossaan hallintovaliokunnalle oli asettanut. Ja toiseksi, kyse on siitä, että tulkitaan väärin,
mitä tarkoittaa se yleinen periaate, että kaikissa tilanteissa pitää olla tosiasiallinen mahdollisuus hakea Suomesta kansainvälistä suojelua. Annan esimerkin. Ajatellaan tilannetta, jossa Venäjän diktaattori Putin lähettää tuhansia tai kymmeniä tuhansia tsetseenejä ja syyrialaisia, siis nuoria vahvoja miehiä, busseilla kohti Suomen pohjoisia rajanylityspaikkoja. Valtioneuvosto päättäisi panna kiinni Raja-Joosepin, Sallan, Kuusamon, Kuhmon ja Wärtsilänkin rajaylityspaikat, jolloin lähimmät avoimet rajaylityspaikat ovat etelämpänä satojen kilometrien päässä. Onko näillä busseilla rajalle tuoduilla tuhansilla miehillä aito mahdollisuus tosiasiallisesti hakea Suomesta kansainvälistä suojelua? Nämä RKP, Vihreät, Vasemmistoliitto ja perustuslakiasiantuntijat sanovat, että ei ole. Eli tämmöisessä tilanteessa valtioneuvosto ilmeisesti ei saisi sulkea näitä rajaylityspaikkoja. Minä sanon, että totta kai valtioneuvosto näillä tiukoilla edellytyksillä saa sulkea rajaylityspaikat, sillä jos tulkittaisiin kuten he, että Suomella on jokin velvollisuus ja vastuu näiden ihmisten kuljettamisesta tai saattamisesta auki oleville rajanylityspaikoille, niin Putinhan voisi tehdä tyhjäksi koko tämän lain tarkoituksen. Ajatellaan, että siinä busseissa nämä tuhannet miehet lähetetään talvella Suomen vastaiselle rajalle. He ovat pennittömiä, heillä ei ole kännyköitä ja he tulevat sinne rajalle. No, heillä ei ole suksia, heillä ei ole hiihtotaitoa. Tietystikään ihan arkisesti ajatellen, heidän ei ole helppoa, heidän on lähes mahdotonta päästä sinne auki oleville rajoituspaikoille. Mutta se ei ole Suomen vastuulla, ei tietenkään. Ja tällöin, jos ajatellaan, että silloin ei saisi sulkea rajaa, niin se on väärin käsitys mielestäni, koska Putin näin toimimalla tekisi tyhjäksi koko asian. Ja huom, olen täysin vakuuttunut siitä, että vaikka jälkikäteen tämä asia tulisi Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen pöydälle, mitä en tietystikään toivo, eli toivon, että koskaan emme kohtaa tällaista tilannetta, niin olen täysin vakuuttunut, että Euroopan ihmisoikeustuomioistuin hyväksyisi Suomen menettely, koska tässäkin ovat vastakkain erilaiset perusoikeudet. Näiden tsetseenien ja syyrialaisten, jotka siis eivät ole aitoja turvapaikanhakijoita, heidän mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua ja sitten myös valtion oikeus ja melkein velvollisuus turvata omille kansalaisilleen kansallinen turvallisuus. Sekin on perusoikeus. Ja ei ne Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen tuomarit mitään idiootteja ole. Olen varma, että he hyväksyisivät Suomen menettelyn. Sitä paitsi Suomi tietysti pyrkisi ottamaan lapsia tai vammaisia sisään jo siellä pohjoisilla rajoituspaikoilla, vaikka ne olisi suljettu. Ja sitä paitsi Suomi luonnollisesti toimittaisi kaikkea mahdollista humanitaarista apua näille ihmisille, jotka siihen rajan taakse ovat jääneet. Ja varmasti päästäisimme kansainvälisen median sinne todistamaan, miten julmasti Putin kohtelee näitä ihmisiä, joka ei tietystikään ole kenellekään mikään yllätys. Moi.